Tervehdys arvoisat katsojat. Se olisi nyt perjantaipäivän viettöä ja tässä on punttisalireenit vedetty. Ja, mä joku aika sitten kokeilin maksimia tuolla penkissä. 145 oli niinku parhaimmillaan, se ei ihan noussut, mutta se otti tuon vasempaan käteen nyt. Että vähän on vasen käsi ollut semmoinen omituinen, että antanut vähän periksi noissa nostoissa. Ja tänään menin tuonne 120 asti penkissä. Ja sitten mä otin satasella siihen sarjaan, niin mä tein sarjaa, mulla oli 15 olin tehnyt, niin vasen puoli antoi sen verran periä, että painot lähti luisumaan, niin mä pidin kuitenkin sitä tankoa suorille käliin, sanoin vaan vaimolle, että tökkää se paino paikalleen. Ja vaimo tökkäsi, ja sitten mä jatkoin siitä pari toistoa vielä lisää. Et semmonen tilanne kertoo kuitenkin siitä, että alkaa taas penkkikunto pikkuhiljaa löytyä ja tuntua hyvät toi nostaminen, että tuommoisen aika vaivatonta oli satasella tehdä penkkiä. Että aika hyvät näyttää nyt, kun kevättä kohdi mennään taas. Ja painokin on pudonnut ja pysynyt siellä alhaalla. Ja nyt on perjantai, nyt otetaan absinttia ja kaljaa, varmaan keskikaljaa. Ja sitten luetaan tähdet ja avaruuslehteen. Ja tämmöistä. Kiva toi treenaaminen, suosittelen.